Arvoisat palokuntaveteraanit, arvoisa puheenjohtaja, hyvä juhlivan Suomen sopimuspalokuntien liiton ankara jäsenistö, hyvät ystävät ja kollegat. Tavattoman suuri ilo olla jälleen tässä vuotuisessa merkkitapahtumassa puhumassa asiasta ja asioista, jotka ovat lähimpänä sydäntä, jos tällaista ilmaisua rohkenisin käyttää. Puheenjohtajan haastattelu, arvoisa kansanedustaja, erinomaisia sanoja, erinomainen tilannekuva. Meillä on suuri syy tuntea toisaalta ylpeyttä siitä, että meillä on tällaisia päättäjiä, jotka ymmärtävät pelastustoimen tämän hetken haasteet, yhteiskunnan turvallisuushaasteet ja jopa vielä sitten merkittävällä paikalla meidän järjestelmiemme kehittämisessä. Aistin tuollaisen pienen puheenjohtajan ja siis tämän tilaisuuden puheenjohtajan saatesanoissa, että mitkä ovat sisäministeriön pelastusosaston ajankohtaiset haasteet. Ehkä otan sen vapauden, että käsittelen tässä koko pelastustoimen, vähän kansainvälisen, kansallisen ja siinä keskittyen erityisesti sopimuspalokuntajärjestelmämme erityisiin haasteisiin. Kun tänä aamuna 5.30 lähdin Jyväskylästä puhaltelemaan tänne päin ja katselin siinä auringon pikkuhiljaa noustessa 26 asteen pakkasessa Mäntän kohdalla tätä suomalaista maisemaa ja totesin siinä, että kyllä isänmaa on kaunis ja tässä kokonaisuudessa meidän on, miten nyt sanoisi, suurta ylpeyttä tuntien koettava rakentaa kaikenlaista turvaksemme, isänmaan turvaksi ja siinä sivussa kansainvälisen järjestelmän väkevänä osana myöskin Suomen näkökulmasta ja Suomi aktiivisena sekä EU:n että Naton jäsenenä väkevänä turvallisuuspalasena ja toimijana. Me tässä johdannossa jo kuulimme, kuinka me tällä hetkellä edetään ajassa, jossa turvallisuuden haasteet ovat erityisesti esillä ja pinnassa. Meitä ja meidän palveluita määrittää ilmastonmuutos, sään ääriilmiöt, se kokonaisuus ja todellisuus, jota me olemme todistaneet viime vuosien ajan, on kehittymässä ilmeisesti koko ajan vakavampaan suuntaan. Ilmaston torjunta tai ilmastonmuutoksen torjuntatoimenpiteet ovat asioita, jotka eivät ehkä sitä meidän ominta tehtäväaluetta ole, mutta sopeutuminen siihen on mitä suurimmassa määrin meidän tehtäväkenttäämme. Ja se tarkoittaa sitä, että kun me olemme todistaneet esimerkiksi viime kesänä historiallisen rajapyykin yli 1 miljoonan hehtaarin metsämaastopalovahinkoja Euroopassa, joka oli noin 3 kertaa enemmän kuin viimeisen 10 vuoden keskiarvo vuosittain, voimme todeta, että suunta on tässä kokonaisuudessa selvä. Meidän on kehitettävä kansallista valmiuttamme ja meidän on oltava mukana eurooppalaisissa talkoissa kehittämässä Euroopan suorituskykyjä näissä asioissa. Ja nyt sitten tietysti toinen painava turvallisuuspolitiikan määrittämä tai turvallisuusympäristön määrittämä kokonaisuus on se, mitä me todistamme ja olemme todistaneet jo 4 vuoden ajan tuolla Ukrainassa. Häikäilemätön valloittaja koettaa aggressiivisella sodankäynnillä, joka kohdistuu siviiliväestöön ja mikä vielä ehkä kansainvälisoikeudellisesti vieläkin kyseenalaisempaa sitä siviiliväestöä auttamaan pyrkiviä rakenteita, muun muassa pelastajia, tarkoituksenmukaisella vaikuttamisella, tuhoamisella. Tässä kentässä, kun emme tiedä tulevasta, meillä on yksi tie tässä näkökulmassa ja se on varautua paremmin ja valmistautua siihen, että mahdollisesti joku eurooppalainen toinenkin valtio kohtaa samanlaisen ilmiön ja tietysti mikä pahinta, meidän on varauduttava myöskin oman maamme kohdalta sen kaltaisiin olosuhteisiin, joita me tuolla Ukrainassa todistamme. Olin tuossa joulun alla viimeksi Kiovassa kollegoiden
kanssa keskustelemassa ja sama viesti toistui kesällä käydessäni paikalla katsomassa silloin tuoreeltaan tehdyn iskun tuhoja. Kollegani Andrei Danyk, SESUn eli Ukrainan hätätilaviraston pääjohtaja, totesi yksikantaan muutaman totuuden. Älkää kuvitelko, että teillä on apuna jotain muun viranomaisen valmiuksia tai toimintoja. Pitää olla oma henkilöstö, pitää olla oma varustus, pitää olla oma logistinen järjestelmä, pitää olla omat helikopterit, pitää olla omat kaivinkoneet, pitää olla omat droonin torjuntajärjestelmät. Viesti oli kirkas, se oli selkeä ja siitä on meidän hyvä oppia. Ja tietysti se myöskin pelastustoimeen liittyvä kriittinen infrastruktuuri on tärkeä, ei pelkästään ikään kuin koko yhteiskunnan kannalta, vaan se, että pystymme huolehtimaan järjestelmämme tuen. Tuossa toissapäivänä pidin palaverin Kiovan kollegoiden kanssa ja heidän päämajassaan oli sillä hetkellä pakkasta, joka kertoo siitä, miten vaikeassa ja vaativassa tilanteessa esimerkiksi Kiovassa meillä kollegamme tällä hetkellä toimivat. No, tämä kaikki määrittämään sitä, että me elämme tällä hetkellä toimintaympäristössä, joka alleviivaa suomalaisen pelastustoimen kehittämisessä yhden sen kaikkein vahvimman ominaisuuden keskeisemmän määrittelevän piirteen, nimittäin sopimuspalokuntajärjestelmän merkitystä. Jos taloudellisilla tunnusluvuilla asiaa tarkastellaan, niin tiedämme tällä hetkellä vuoden 2024 talousraportin ja toiminnallisen pelastustointa koskevan raportin perusteella muutamia päivitettyjä faktoja. Koko sopimuspalokuntajärjestelmän henkilöstökulut ovat noin 7,2% koko pelastustoimen, ja puhun hyvinvointialuekokonaisuudesta, pelastustoimen kustannusrakenteesta. Sopimuspalokuntajärjestelmässä meillä on tällä hetkellä noin 15 000 sopimuspalokuntalaista. Tämä on yleisemmin tunnettua faktaa jo tänä päivänä, mutta se on mielenkiintoista, miten tämä alueellinen jakautuminen tänä päivänä toteutuu. Helsingissä on 33 sopimuspelastajaa 100 000 asukasta kohden. Itä-Uudellamaalla on 681 sopimuspelastajaa 100 000 asukasta kohti. No, siellä sattuu olemaan se 100 000 asukasta. Mutta mitä tämä kertoo? Se kertoo siitä, että voimme esittää kysymyksen, että onko meidän järjestelmämme mitoitus sopimuspalokuntalaisten osalta, sen lukumäärän osalta kunnossa. Varmasti olemme ja on tarkasteltu alueelliseen, historialliseen tarpeeseen tarkasteltuna, mutta se iso kysymys on, että jos meitä kohtaa tilanne niin kuin Ukrainassa, olemmeko mitoittaneet kansallisen järjestelmän tai tiedämmekö kansallisen järjestelmän mitoituksen ja tarpeen? Montako sopimuspelastajaa, montako päätoimista, montako pelastustoimintaan koulutettua pelastajaa me tarvitsemme tuollaisen tilanteen varalle? Ja vastaus on, emme vielä tiedä. Ja siitä jatkona tavoitteena sisäministeriön pelastusviranomaisella on määrittää tämä kansallinen suorituskyky myöskin henkilöstövahvuuksien näkökulmasta. Tämä toivottavasti antaa meille selkänojan rakentaa ja esittää päättäjille muun muassa tavoitevahvuuksia ja niihin tavoitevahvuuksiin liittyviä taloudellisia reunaehtoja ja tekijöitä. Meillä on monesti todetut haasteet. Väki ikääntyy, väestö keskittyy kasvukeskuksiin, harva-alueiden haasteet ovat ilmeiset ja samanaikaisesti pelastustoimen lakisääteinen tehtävä
vain pysyy ja paranee. Olemme ihmisiä varten, mutta olemme myöskin ympäristöä varten, olemme myöskin yhteiskunnan infrastruktuuria varten ja tälläkin hetkellä erittäin tärkeää kansallista infrastruktuuria, teollisuutta sijoittuu alueille, jossa palveluiden tuottaminen on todella vaikeaa. Meidän tarvitsee huolehtia siitä, että jokaisessa niemessä, notkossa ja saarelmassa laulun sanoin on meillä valmius ja mahdollisuus riittävän nopeasti vastata tarpeeseen. Tulipalo ei tule palveltavaksi kasvukeskukseen, se pitää hoitaa siellä, missä se tapahtuu. Peruslähtökohta siis on, että isona kuviona joudumme lähestymään tulevaisuutta tästä reunaehdosta palvelutarpeesta käsin. Kaiken kaikkiaan voimme todeta, että suomalaisessa pelastustoimen järjestelmässä sopimuspalokunnat ovat meidän järjestelmämme selkäranka. Lähes 200 vuoden, itse asiassa tällä hetkellä 188 vuotta sitten perustettu ensimmäinen vapaaehtoinen palokunta on saanut seurakseen mittavan määrän. Se kokonaisuusluku menee ehkä tällä hetkellä noin 700 kohdalla joukon sellaisia toimintoja ja toimijoita, joita suomalainen yhteiskunta tarvitsee. Me emme pelkästään tässä järjestelmässä saa turvallisuutta yhteiskuntaan siinä kovassa muodossa valmiutena, onnettomuuksia ehkäisevä toimintana, saamme sitä myöskin yhteisöllisyydellä, toisista huolen pitämisellä, sen paikallisen värin ja paikallisen elinvoimaisuuden tukena. Meidän järjestelmässämme palokunnat siis rakentavat yhteisöllisyyttä, toimivat vaikkapa lasten ja nuorten parissa, ehkäisevät onnettomuuksia ja vahvistavat luottamusta yhteiskuntaan. Puheenjohtaja totesi tuossa äsken erityistä huolta lasten tilanteeseen ja tulevaisuuteen. Se on valtavan tärkeä viesti tässä kohdassa ja tässä ajassa, ja ehkä laajentaisin vielä sitä isoksi kysymykseksi meidän tulevaisuutemme näkökulmasta luottamusta ylipäätään tulevaisuuteen. Meidän tämän hetken tilanteessamme, johonka myöskin tuossa aloituspuheenvuorossa viitattiin yhteiskunnan talouden tilaan, me olemme kovia korostamaan esimerkiksi omatoimisen varautumisen tarvetta, perustelemaan sitä ehkä turvallisuuden epävarmuustekijöillä. Ehkä tähän rinnalle on syytä tuoda sitä toivon ja luottamuksen viestiä, sitä näköalaa, miten ja millä tavalla me uskoisimme siihen, että kannattaa elää normaalisti, kannattaa panostaa, muun muassa investoida ja sitä kautta pitää meidän yhteiskuntamme elinkeinoelämänkin pyörät pyörimässä. Haastaisin meidät kaikki keskustelemaan uudesta ja tulevaisuudesta myöskin sopimuspalokuntatoiminnan ympärillä. Mikä on se uudenlainen sopimuspalokuntatyö, mitä tälläkin hetkellä ehkä jo ja tulevaisuudessa tarvitsemme? Meidän on ehdottomasti uskallettava katsoa pidemmälle kuin ehkä huomiseen. Sopimuspalokuntatoiminnan kehittäminen ei ole tänäänkään enää menneisyyden säilyttämistä, se on tulevaisuuden rakentamista. Itse olin hieman huolissani siitä ehkä hieman alavireisestä, se oli ehkä huono sana, enemmän huolta sisältäneestä viestistä, joka tässä tovi aika sitten, kun katsottiin sopimuspalokuntatoimintaa järjestöjen yhteisellä raportilla, siitä tuli vähän sellainen, taisi olla jo lainattu kokonaisuus, että onko kyseessä jollakin tavalla auringonlaskun ala. Näin ei missään tapauksessa ole. Suomalainen yhteiskunta ja tietysti uskallan perustella monella tavalla eurooppalainen järjestelmä tarvitsee jotain vastaavaa. Kustannustehokasta, vaikuttavaa, nopeaa, joustavaa suorituskykyä suurissa, laajimmissakin onnettomuuksissa
ja jatkuvasti läsnä olevaa perusturvallisuustyötä, jota meidän vapaaehtoiset palokunnat, palokuntayhteisöt ja sopimuspalokunnat edustavat. Sopimuspalokuntatoiminta on auringonnousun ala. Mä näen 3 keskeistä suuntaa. Meidän pitää pystyä hyödyntämään sopimuspalokunnissa oleva osaamispotentiaali. Aivan erinomainen raportti, jonka toivottavasti on teidän kaikkien käsissä ankarasti kulunut. Erityisesti ehkä tämä eturivin kaarti huomioiden se, että meillä on uskomaton määrä osaamista, jonka me voimme valjastaa, ja ehkä tänä päivänä erityisesti teknologisten ratkaisujen valjastamiseen pelastustoimen ja meidän turvallisuutemme käyttöön. Hyödynnetään tuo osaamispotentiaali mahdollisimman kattavasti. Toiseksi tuohon osaamispotentiaaliin jo mainittu teknologian rohkea käyttöönotto. Meillä on erinomaista, ehkä tällaista sirpalemaista vielä toistaiseksi tehtyä työtä. Palosuojelurahastomme tukee jatkuvasti kasvavalla potilla innovaatiotoimintaa, tutkimus- ja kehittämistoimintaa. Meidän pitää saada väkevämpi ote budjettiin sekä tänne kansalliselle tasolle että hyvinvointialueille tutkimus- ja kehittämistoiminnan teknologian hyödyntämisen pohjaksi meidän keskeiseen tutkimus- ja kehittämislaitokseen eli pelastusopistolle, jotta me pystymme ottamaan tästä jatkuvasta kehityksestä, kiihtyvästä kehityksestä hyvän otteen. Itse rakentaisin hallitusohjelman taustalla meidän strategiavalmistelussa kansallisen teknologisen kehittämisohjelman, jossa saisi olla oma merkittävä osuutensa nimenomaisesti sopimuspalokuntatoiminnassa hyödynnettäville teknologioille. Esimerkiksi 5 vuotta ja 15 miljoonaa. Osin rahoitettuna kansallisilla järjestelyillä, budjettivaroin, mutta tässä tilanteessa, jossa Suomi edustaa monella tavalla muun muassa etulinjatoimintoja, voisimme varmasti perustellusti esittää rahoitusmallia tai rahoittamista Euroopan unionille esimerkiksi tulevassa MFF eli rahoituskaudessa. Digitaaliset tilannekuvajärjestelmät, etäkoulutukset, simulaatiot, dronet, muut kauko-ohjattavat, tekoälypohjaiset, erinäköiset välineet, nämä kaikki voisivat olla meillä sen erinomaisen osaamispotentiaalin, joka meillä on erityisesti sopimuspalokuntien siviilitoimintojen hallitsemisen kautta mukana hyödyntämään, rakentamaan ja kehittämään pelastustoimen järjestelmiä. Ja ehkä kolmanneksi elinvoiman vahvistaminen, rekrytointi, jäsenpito, erityisesti päiväaikainen lähtövalmius on niitä tämän hetken kriittisiä kysymyksiä. Nämä ratkaisut löydy yksin palokunnista, vaan ne vaatii joka kohdassa yhteiskunnan tukea. Kun me katsomme, minkälaisia tukimuotoja yhteiskunta voisi löytää toiminnalle, meidän pitää kehittää hyvinvointialueiden ja palokuntien yhteistyötä edelleen. Me päivitämme valtakunnallisen sopimuspalokuntatoiminnan toimintaohjelman, liitämme sen strategiaan ja hallitusohjelman valmisteluun, investoimme paloasemiin, kalustoon ja koulutukseen, tuetaan työnantaja- ja työyhteisöjä sopimuspalokuntatoiminnan järjestelyissä, laadimme, etsimme, perustelemme ja valmistelemme taloudellisia kannustimia, verovähennyksiä, työnantajahyvityksiä, investointien ALV-palautuksia, kaikkea niitä, mitkä yhteiskunnan toiminta-arsenaalissa ovat mahdollisia. Ja nämä toki ehdottomasti ja keskeisesti poliittisten päätösten tekijöiden ikään kuin heille mahdollisuuksiksi tukea sopimuspalokuntatoimintaa kansallisesti.
Kun me tuemme sopimuspalokuntia, me emme tue yksittäistä toimintaa. Me tuemme koko yhteiskunnan resilienssiä, kriisinsietokykyä. Kun katsotaan tämän hetken strategiavalmistelua tuon äsken mainitun sopimuspalokunta vapaaehtoistoiminnan toimintaohjelman rinnalla, osaamisperusteinen tehtävien ja roolien laajentaminen, teknologian systemaattinen hyödyntäminen, rekrytointi- ja nuorisotoiminnan vahvistaminen ja hyvinvointialueiden välisen yhteistyön kehittäminen tässä kokonaisuudessa ovat varmaan niitä lääkkeitä, joilla pystymme sitten strategiapohjaamme tämän hetken valmistelussa katsomaan. Hyvät ystävät, Suomen sopimuspalokuntien liitto täyttää tänä vuonna 25 vuotta. 4. vuosisata määrätietoista työtä, vaikuttamista, yhteisöllisyyttä suomalaisen turvallisuuden hyväksi. Mä haluan lämpimästi onnitella liittoa, sen jäsenpalokuntia ja jokaista sopimuspalokuntalaista sopimuspelastajaa tästä merkkipaalusta. Haluan toivottaa teille kaikille erinomaisen menestyksen jatkoa liittona ja liitto tämän toiminnan keskeisenä kulmakivenä, tukipilarina ja rakentajana. Omalta osaltani vakuutan, että Suomen valtiojohto, sisäministeriö ja sisäministeriön pelastusviranomainen arvostaa työtänne, tukee sitä ja on valmis yhdessä teidän kanssanne rakentamaan tulevaisuutta vahvaksi ja resilientiksi. Välttämätöntä työtä Suomen turvallisuuden ja tulevaisuuden puolesta. Mä pyytäisin puheenjohtajaa ja toiminnanjohtajakin täällä jossakin oli tänne eteen. Melkein putosi. Kömpelömpi olisi tiputtanut. No näin. Olin kaatua, mutta kerkesin heittäytyä pitkäkseen, niin kuin vanha kansa sanoi. Me täytimme, siis sisäministeriön pelastusosasto, viime vuonna 50 vuotta. Taoimme silloin yhdessä meille lipun. Puheenjohtaja on se jo armoitettuna lipun naulaajana saanut, mutta tässä arvokkainta, mitä sisäministeriön pelastusosastolla on antaa, oma pienoislippumme juhlivalle liitolle ja menestyksen toivotuksi. Onneksi olkoon. Kiitos paljon. Kiitos hyvästä puheesta. Kiitoksia. Minulla on täällä vielä puheenjohtajallekin kuvakirja siitä tilaisuudesta ja siellä hän komeasti. Ole hyvä vielä tuosta muistoksi. Kiitos paljon. Kiitoksia. Hyvä. Arvoisa pelastusylijohtaja, kiitän voimakkaasti linjaavasta vahvasta puheesta. Meillä lienee sillä tavalla, että parille kysymykselle voisi antaa tilaisuuden. Sopiko näin? No melkein 3 saattaa. 3? Joo. No niin, ensimmäiset 3. Sieltä, Mikko. No niin, kiitoksia Mika Grödahl, Suomen pelastusalan keskusjärjestö tässä kohdassa nyt sitten. Arvoisa pelastusylijohtaja, me kun katselemme sieltä Pasilan Norsunluutornista sinne Kirkkokadun Norsunluutorniin, niin meidän tilannekuva on hieman erilainen, mitä se siellä Kirkkokadulla näyttäisi olevan. Vahvoja sanoja, isoja juttuja, mutta miksi se ei kentällä tunnu siltä, että sopimuspalokuntia oikeasti tuetaan ja halutaan niiden jatkoa mainitsematta suorituskykyvaatimuksia, erilaisia rahoitusongelmia, tämän tyyppisiä asioita. Niin miksi se tilanne on erilainen tai näyttää erilaiselta? Kiitoksia. Tärkeä kysymys ja totta kai aina
norsunluutorneissamme on se vaikeus, että saattaa olla, että jossakin kohtaa kuso katkeaa, mutta kyllä uskoisin, että meillä on kohtuullisen, paitsi sen tutkitun tiedon, mutta että myöskin saadun palautteen ja vaikkapa tämän puheenvuoron muodossa. Ei meillä harhakuvia ole siitä, mitkä ne tämän hetken haasteet on. Ehkä juhlapuheen semmoinen tämän tyyppinen ulottuvuus, että missä me taloudessamme mennään, niin kyllä se vakava pohjavire, se tuli jo tuossa puheenjohtajankin esityksessä esille. Meillä on hyvinvointialueiden eriytyvä talous, se erityinen haaste myöskin pelastustoimelle. Ja silloin kun pitää säästää tai säästetään ja tuottavuustoimintaa pohditaan, niin monella hyvinvointialueella ei ole mahdollisuutta tavallaan jättää kiveäkään kääntämättä, että sieltä ei niin sanotusti kokonaisuudesta tuottavuustoimia tai säästöjä etsittäisi. Ja me olemme olleet, ja joka on lukenut sen vuoden 2024 raportin, niin olemme todenneet siihen, että meidän palvelutasomme valtakunnallisesti on pikkuhiljaa noussut, huomatkaa noussut valtakunnallisesti, mutta että on selvästi alueita, joissa sitten erilaiset säästötoimenpiteet ovat jo purreet, ja nyt on se ehkä se pelkotila, että miten jos talouden haasteet siellä erityisesti tietyillä alueilla jatkuvat, että se vaikuttaa sitten vaikkapa siellä pelastustoimen järjestelmään ja sopimuspalokuntatoiminta mukana. Mutta taas toisaalta se vaikea näkökulma on, joka liittyy siihen talouteen, niin on se, että hyvinvointialueet ovat kuitenkin vuodesta 2022 lisänneet pelastustoimelle kirjattua rahoituskehystä noin 130 miljoonaa vuoteen 2026. Ja tämä tekee sen haasteelliseksi siksi, että me emme ihan varmoja voi olla, että meneekö joka kohdassa se lisääntynyt ja osoitettu rahoitus juuri pelastustoimen palveluiden kehittämiseen. Ja tietysti se suuri viesti pitää olla, että ennen esimerkiksi hyvin vaikeasti palautettavaan sopimuspalokuntajärjestelmään, asemien sulkemiseen ja muuhun mentäisiin, niin tehdään siinä kohtaa todella tarkka harkinta, että miksi ja minkälainen vaikutus tällä kokonaisuudella on. Eli tällä näkökulmalla toteaisin, että tiedossamme on, ja tietysti tämä iso linjaus, jota tässä koitin todeta, on se, että kaikkien tulee ymmärtää meidän sopimuspalokuntajärjestelmän arvo ja merkitys yhteiskunnalle, mutta me emme voi paeta talouden realiteetteja erityisesti alueilla. Ja toki siellä tämän hetken järjestelmässä hyvinvointialueiden päättäjät ovat siinä ratkaisevassa asemassa, kun mietitään sitä heidän palvelujärjestelmää ja sen rahoitusta. Laaja vastaus, mutta niin on laaja problematiikkakin.